naiset ja herrat, tytöt ja pojat. Tämä kahlekuningas Timo Tuomivaara on nyt saapunut Teuvalle esittämään kahle- ja taikaohjelmistoa aivan ensimmäisen kerran. Ja tässä ohjelmassa hänellä on kuulemma tällaisia hyvin yksimielisiä juttuja, vähän rasvasiakin juttuja, mutta niinhän se markkinoille kuuluukin, eikö totta? Ja sitten täällä kello 15 hän vapautuu 40 metrin korkeudessa pakkopaidasta palavan köyden varassa, jossa ei ole minkäänlaisia turvavarmistuksia tai minkäänlaisia ketjuja tai vaijereita sisällä. Siinä on leikki kaukana. Mutta annetaanpa Timpalle puheenvuoro, hyvät naiset ja herrat, Timo Tuomivaara. Paljon kiitoksia. On minulla aina suuri ilo esiintyä Pohjanmaalla. Muistan tuossa takavuosina 5-60-luvulla, niin aina Pohjanmaalla esimerkiksi oli semmoista vanhan ajan juhannusjuhlat, jossa esiinnyttiin sen aikaisten, se oli perhetapahtuma. Nythän nämä on hävinnyt, että se on mennyt niin kuin enempi kuuloaistiin kuin näköaistiin perustuvassa. Mutta Pekkosen Pekka, minun vanha kaveri, hän puhui, että oli unet jäänyt viime yönä parin tuntiin. Niin mulla on joskus ollut myöskin unihäiriöitä tämmöisiä, että kun näin unta ja heräsin, niin huomasin olevani valveillani. Ja sitten minä ajattelin, mikä tähän auttaa tähän hommaan. Ja sitten minä sainkin unen päästä kiinni, kun aikani laskin lampaata, mutta tiedättekö mitä? Sitten minä nukun niin kuin hevonen, kengät jalassa ja häntä suorana. Ei se ollut oikein kunnon unta. No sitten jotkut puhuu, että kirjan lukeminen auttaa, että kun luet kirjaa, niin saat unta. No minä otin yhden kirjan sitten siinä ja aloin lukemaan sitä, ja tiedättekö mitä? Siinä kirjassa oli niin järkyttävä loppu, että minä itkin puoli tuntia. Eihän siinä unet kun vaan kaikkosi kokonaan. Mikä kirja se oli? Se oli minun pankkikirja. Tämmöisiä vaikeuksia tässä on kohdannut, mutta minäpä yritän kuitenkin sitten, kun puhutaan tästä paljon, että kun nyt kesä tulee, että näitä sukupuolitautia ja muita on näin niin. Ja on ollut sitten tätä juttua, että sitä on hullulehmän tautia näin niin. Että se tarttuu ihmisiin, mutta tiedättekö te, mulle kävi tuolla Nivalassa viime vuonna, että mulla kävi paha tuuri. Minä sain nivalalaisesta puputytöstä Janis Ruton, joka ei vieläkään parantunut, mutta eiköhän tämä homma jotenkin mene tuossa. Katsotaanpa tässä. Alkaa pian olla totisinta totta täällä Teuvan markkinoilla. Hetken kuluttua tulee esiintymään siis Euroopan kahlekuningas Pohjolan Houdini, legendaarinen sirkustaiteilija Timo Tuomivaara. Mies, joka on 45 vuoden aikana leikkinyt elämällä ja kuolemalla, mitä vaarallisimmissa tempuissa. Kuolema on usein ollut sekunnin tai sekuntien päässä, mitä erilaisimmissa kahle-esityksissä. Tuomivaara ei vuosikymmenien saatossa ole pystynyt minkään maan poliisi tai vankilaviranomaiset kahleissa ja pakkopaidoissa pitämään, vaan on tehnyt karkaamisnäytöksiä 3 eri maanosassa aina Japania myöten. Tässä numerossa kahlekuningas tullaan näytöksessä sitomaan mellakkapoliisin pakkopaitaan ja kahleisiin ja nostetaan tuonne 40 metrin korkeuteen riippumaan pää alaspäin palavassa köydessä. Köysi palaa poikki tuulevoimakkuudesta riippuen noin 4 minuutissa. Tuomivaara on tänään mitannut tässä tuulen voimakkuuden ennen numeron alkamista ja sen mukaan käytetään myöskin tätä polttonestettä ja oikeaa seosta. Köysi on tavallista suomalaista manilla köyttä ja sen saa tarkastaa yleisön toimesta niin, että sen sisällä ei todellakaan ole mitään vaijereita tai haluttuna aikana köyden automaattisesti katkaisevaa mekanismia. Tuomivaara ei myöskään käytä mitään toista turvaköyttä, vaan riippuu vain ja ainoastaan tämän yhden köyden varassa ja aika on siis vain tuo 4 minuuttia.
Ja mikä tekee numeron vielä vaarallisemmaksi, Tuomivaara riippuu koko ajan pää alaspäin, jolloin ne parissa pudotas kuin parin metrin korkeudesta, niin silloin menevät jo niskat poikki. Minä tulen täällä lukemaan sekunnit 5 sekunnin välein, niin yleisö ja esiintyjät ovat koko ajan mukana tässä henkiänsä opaavassa esityksessä ja voimme seurata ajan kulumista. Tuomioiden uralla on ollut monia vaarallisia tapahtumia. Vuonna 2008 hänen jalka katkesi lenkillä päivään Oulunsvaaran talvitusoja. Mies vietiin sairaalaan ja sitten siinä tarkoituksella laittaa ruumiin 25 sekuntia. Kallekuningas on poltettu elävältä keskiaikaiseen noitarovioon sidottuna, mutta on aina ehtinyt vapautua ennen kuin on pahemmin palannut. Kerran kasvot paloivat aika pahasti. Ja aina kaikki esiintymiset Tuomivaara on tehnyt omalla vastuullaan. Se pitää aina muistaa ja lähtenyt esiintymään kipsijalassa ja joskus jopa 40 asteen keuhkokuumeessa. Onneksi tähän asti kaikki on mennyt hyvin, sillä kahvekuninkaat eivät ole yleensä kovin pitkäikäisiä. Suuri Häi Houdinikin kuoli kesken kahvikiertueen ja nuorella miehellä. Tuomivaaran uran aikana on puolikymmentä esiintyjää kuollut maailman vaarallisiin numeroihinsa. Ja Tuomivaaralta itseltäänkin on vuosikymmenien saatossa palaneet kasvot, murtuneet polvet ja kylkiluut, mennyt solisluu pois paikoiltaan ja nivelsiseet molemmista jaloista. Hän on istunut rullatuolissa monet kerrat, mutta mies on kuitenkin vielä hengissä, joten toivotaan myös sitä tämän näytöksen jälkeen. Täällä köyden paloaikaa lasketaan 5 sekunnin välein siitä, kun tuli syttyy köyteen ja nosturi alkaa nostamaan ylös aina siihen asti, kunnes Tuomivaara on laskettu vastaanottajien käsiin. Nosturi nostetaan kahdenvittuna tuonne oikeuksiin. Tunnen itse henkilökohtaisesti sinua Tuomivaaraan erittäin hyvin ja hän on aina ollut rehellinen yleisölleen, muun muassa Oulussa kumppanien Euroopan-mestaruuskilpailussa hänet heitettiin hyiseen veteen kahlehditsuna 10 kilojen kahleisiin ja mies meinasi liukkua siellä pohjan mukaan, mutta onneksi pääsi sieltä ylös sitten viimein. Ja sidotaan rimmit piutalle niin, että todellakin temppu on reilu. Ja kun kaikki on kunnossa, tuli palamaan. Täällä on pieni tuuli ollut koko päivän, eilisen päivän. Täällä oli vielä kovempikin tuuli. Nimittäin tuo tuulen voimakkuus polttaa nopeasti köyttä. Nopeammin kenties kuin 4 minuuttia, sen nyt täytyy vaan pitää pelata pystyssä ja toivoa, että kaikki menee niin kuin on suunniteltu. Kettingit vielä tuonne pakkopaidan ympärille ja Euroopan Houdini, Kallekuningas Timo Tuomivaara, elävänä legendana edessänne, tulee esittämään numeron tuoton kuluttua. Että mahtaa mies siellä oikeuksissa sitten ajatella, sitä en minäkään tiedä. Sen tiedän, että alastulo on varma, jos ei todellakaan keritä tulla ajoissa pois pakkopaidasta ja kahleista. 4 minuuttia on se maksimiaika. Ja tuli ei anteeksi pyyskele eikä armoa kysele, vaan ilman köydi palaa taatusti poikki. Niin tässä monen kertaan sanonut, että on pakko todistella, kun tällaisia ja muita alusta käyttävät kommervenkkejä, varaköysiä ja muita vaireita siellä Tuomivaaralla, niitä ei koskaan leisteellassa ollut. Tuomivaarahan oli jo lopettamassa uransa tuossa muutama vuosi takaperin saatuaan sydäninfarktiin, mutta niin valtava kysyntä tällä miehellä on sellaisiin tapahtumiin ja toki mutta on myöskin vetoarvoa suurille messuille, näyttelyille ja markkinoille, että ei mies ole sitten malttanut kuitenkaan tätä työtään jättää. Rauhallisesti, varmasti kaikki asiat tarkastetaan, kelataan läpi, että ei pääsisi tulemaan onnettomuutta asiat. Ja tämä tapahtuu reaaliajassa. Tämä ei tule mistään televisiosta eikä videolta. Se tapahtuu tässä ja nyt.
Kaikki alkaa olla kohta siellä valmista. Viimeiset valmistelut remmien sitomiset on tehty. Pyyti on tarkastettu. Siellä Niemet. Ja siellä tuo ensimmäiset Kettunen taas 65. Kohtaa minuutti on mennyt, enää 3 minuuttia jäljellä. Minuutti puolelle. Vielä kuudesta voisi tulla minuutti 5. Voisi palaa minuutti 10. Minuutti 15. Toivottavasti voisi olla 7 minuutti 20. Minuutti 25. Minuutti 30. Puolitoista minuuttia on kulunut. Voisi palaa kaiken aikaa tuolta Suomalainen selviytyy. Hän tekee kulmissa työtä siellä minuutti 35. Tästä on kuitenkin Heikki Kaukana minuutti 40. Hän on ollut Salloja minuutti 45. Viimeisekin talouden on Suomalta parannut 50, 22 minuuttia, 55. Ja tuolla on kulunut juuri nyt 2 minuuttia. 2 minuuttia 5. Aika kuluu, aika rientää. Korkeata Suomen rapalapralla kyseisi palaa peritty. Minuutti 10, 2 minuuttia 10, 2 minuuttia 15. Ja 20. Joka kuitenkin on kapissa 25. 2,5 minuuttia. Kaikki minuuttia kovasti 2,35. Ja 2,35 on tällainen 2,40. Ja aloittaa Tuonsaarella 2,45 on juuri nyt. Kohta 3 minuuttia. Nyt alkaa laita kahvista. 2,50. 2,55. Minuutti aikaa. Nyt alkaa olla lähellä. Minuutti aikaa. 3 minuuttia 5. 3 minuuttia 10. 3 minuuttia 15. 3 minuuttia 20. Nyt alkaa 3 minuuttia 25. 3 minuuttia 15. Varmasti jokainen kunnioittaa ja minä ainakin otan aina lippalapsia kun tässä mielessä ei todella hieno juttu, että siellä on markkinajärjestöjä. Kiitos
juttu. Nimittäin tänä vuonna Timo Tuomivaara tekee elämänsä viimeiset kiertuenäytökset ja siirtyy sitten antaa elämään. Timo Tuomivaara. Näin yleisö. Reipas markkinameininki täällä vielä jatkuu noin puolitoista tuntia. Siellä ovat muusikko ja taroineena tuonne kello 17 saakka. Ja myöskin markkinaruoka on tuolla ravintolan pohjan tähdessä. Markkinaleikennassa on 67 markkaa, että hänen kotiin mennään voi käydä siellä 50 tiloissa syömässä markkinaleikkeen ravintolan pohjan tähden tiloissa.